Hyvää huomenta ja tervetuloa uuteen pörssiviikkoon. Pörssissä on ollut raju viikkorallin jälkeen nyt peräti yhden päivän hapenottohetki globaalisti, joka ei ole kuitenkaan koskenut Helsingin pörssiä. Helsingin pörssiä on nostanut viimeisen viikon voimalla meidän raskaan sarjan painijoiden, kuten Nokia, Neste ja Nordea kurssinousut. Hapenotesta puheen ollen suojamaskit saa olla vielä päällä, sillä koronaviruksen haamu leijailee yhä synkkänä maailmantalouden tulevaisuuden päällä. Vaikka rajuin kasvuvauhti näyttää viruksen suhteen ainakin hetkeksi tasottuneen, niin virus on kaikkea muuta kuin selätetty. Kiinassa aletaan palata hitaasti töihin, sillä edelleen osa työpaikoista pysyy suljettuna ja samalla maassa on käytännössä meneillään maailman iso etätyökokeilu. Marin aamu makrokommentissa juttua viruksesta sekä sieltä löytyy tämä graafi USAn työmarkkinasta. Katsokaa sitä. Perjantaina saatiin jälleen hyviä työllisyyslukuja. USAn työmarkkina vaan jaksaa jatkaa vahvana, mikä tukee yksityistä kulutusta eli maailmantalouden päämoottoria käytännössä. Pakko kyllä toisaalta todeta, että mihin tässä enää voi parantaa, kun tämä näyttää valmiiksi niin hyvältä. Viimeksi 60-luvulla ollaan oltu yhtä alhaisilla tasolla työttömyyden kanssa useampi vuosi, mutta sen jälkeen alkoikin osakkeiden yksi huonoimpia vuosikymmeniä. Tämä oli tosi hyvin populistinen heitto, koska näillä kahdella ei ole suoraa yhteyttä. Tämä ei kuitenkaan siis välttämättä ole mikään ultra bullish tilasto, mitä ensi vilkaisulla voisi ajatella, kun on vaikea kuvitella sen tästä enää parantuvan. Toisaalta ilmeisesti reservissä istuu edelleen valtavasti ihmisiä vailla työtä ja toisaalta palkatkaan ei ole lähteneet laukalle, mikä kertoo siitä, että käsipareista ei töissä pulaakaan ole. Sehän tässä on siinä pelkona, että jos palkat lähtisi nousemaan, se iskisi voimalla firmojen marginaaleihin ja samalla inflaatio nousisi ja se taas pakottaisi Fedin nostamaan korkoja. Ja Fedin korkoja nostui tosi voimakkaasti, jos maailmantaloudelle vähän sama kuin siinä tuolileikissä, missä musiikki soi ja pitää etsiä se oma tuoli, niin joku veisikin ne kaikki tuolit pois ja kaikki pyllähtää lattialle takapuolelle. Nyt katsotaan vihdoin Helsingin pörssin tuloskausidataan. Tosiaan Indresin seuraamasta noin 120 pörssiyhtiöstä 33% oli perjantaihin mennessä raportoinut Q4 tuloksensa. Operatiivinen tulos on ollut linjassa tai ylittänyt yli puolella kaikista yhtiöistä. Liikevaihdon osalta alittajia on itse asiassa vaan kourallinen, eli siltä rintamalta todella hyviä tuloksia. Vielä tärkeämpäähän on tietysti se, että ohjeistukset ovat yltäneet odotuksiin melkein kaikilla, ja vain 17% yhtiöistä on antanut ohjeistuksen, mikä on alittanut meidän analyytikon odotukset. Samalla kurssireaktiot ovat olleet jo useimmissa tapauksissa aika räväköitä ylöspäin, mikä kertoo siitä, että analyytikoiden lisäksi sijoittajien odotukset olivat myös alemmalla tasolla, mitä yhtiöt lopulta pystyivät tekemään ja sitä yllättyivät positiivisesti. Pörssin mukava nousu helmikuussa näyttää siis tuloskauden valossa olevan vallan perusteltu. Hyvä, aamukatsauksessa tänään muun muassa nestepäivitys. Sen lisäksi analyytikko Vesola kevättä rinnassa, hän kääntyy Cargotecissa lisäpuolelle. Kaikille kivaa viikon alkua, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.